Moi ja tervetuloa Cocktail Nymyn pariin. Tänään meidän kuivuissa tehdään drinkki nimeltä Valko-Venäläinen 2.0. Muunnelma, erilainen Valko-Venäläinen. Koko hommahan lähti siitä, että olin aikoinaan ostanut Koskenkorvan tätä espressoa, kahvilikööri, 21-pinnanen, vegaaninen. Ja maistoin sellaisenaan, toimii, sitä avekkina, se olisi erittäin hyvä, hyvä kahvilikööri. Ja sitten mä halusin tehdä siitä klassillisen valkovenäläisen, eli kaksi osaa vodkaa, yksi osaa kahvilikööriä, yksi osaa kermaa. Ja se taas ei toiminut ollenkaan. Ja tuli sitten vähän keskusteltua, ja toki tässäkin on tämä kirkas pohja, ja sitten tuli vodkaa, niin se maistui vain niin kirkkaalta, häivähdyksellä kahvia, ja sitten oli kermaa, sitten se oli semmoinen Ja sitten Minttu vinkkasi, että hän oli tehnyt tai saanut tällaisen drinkin, Valko-Venäläistä, hän tulee sitten tätä Koskenkorva espressoa, Baileysia ja tilkkapunaista maitoa. Tehdään se lyhyen lasin ja kokeillaan sitten, toimiko sitä yhtään paremmin. Vaikuttaa oikein semmoiselta niin kuin paljon täyteläisemmältä hörpyltä, mikä jottei. Tässä on kaksi mietoa. Ruvetaan saman tien hommia. Olisi kuitenkin niin, että pistetään se. Toi on ihan hyvä. Eli tätä kannattaa muuten vähän sekoittaa, tässä on se sakkaa pohjalla. 4 senttiä Koskenkorva espressoa. Sitten mulla on tämmönen näppärä 5 sentin Baileys-pullo, niin kaadetaan se kokonaan sinne. Sitten tilkka punaista maitoa. Ja sitten kevyt sekoitus. Ja siitä Valko-Venäläinen 2.0. Kiitoksia. Ja kiitos Minttu. Sitten testaillaan. Tämä menisi pelottavan hyvin ihan vaan niinku kylmänä maitokahvina. Tää on hyvä. Mhm. Huomattavasti parempi. Joo. Nyt tässä tulee se kermaisuus, makeus, kahvisuus. Pieni maito. Nois. Hei, kiitoksia.